Ylivieskan kaunis puukirkko oli 230 vuotta lukuisten seurakuntalaisten muistorikas pyhäkkö, jossa hiljennettiin kuulemaan lohduttavaa sanomaa, veisaamaan, polvistuttiin ehtoollispöytään, iloittiin rakkauden lahjasta, saatettiin läheisiämme viimeiselle matkalleen. Monet muistot ja kokemukset elävät, vaikka rakas kirkkorakennus muuttui parissa tunnissa savuvaksi raunioksi. Elettiin vuoden 2016 pääsiäisaattoa. Illan tunteena ihmisvirta eteni kohti palavaa kirkkoa ja sen raunioita. Tunnelma oli epätodellinen ja surullinen. Pääsiäisyön messu pidettiin nyt taivasaalla. Piispa Samuel Salmi sanoi muun muassa: mielen täyttää suru ja murhe. Hiippakunta on menettänyt vanhan rakkaan rakennuksen, jossa on rukouksilla kannateltu näitä seutuja. Ajateltiin, että kipeästi koskettaneen palon hyväksyminen veisi aikaa. Kuitenkin jo paloa seuranneella viikolla kirkkoneuvosto sai valtuudet käynnistää toimet uuden kirkon rakentamiseksi. Oltiin suuren asian äärellä. Pitkän päivätyön seurakunnassa tehnyt kirkkoherra Timo Määttä oli jäämässä eläkkeelle. Katsottiin, että uudessa ja yllättävässä tilanteessa hänen kokemusta ja tietoa vielä tarvittaisiin. Hän lupautuikin jatkamaan työsuhdettaan 2 vuodella. Tämän ajan hän toimi muun muassa rakennustoimikunnan puheenjohtajana. Toimikunnan ensimmäisiä tehtäviä oli kartoittaa tilatarpeet. Keskustelut kirkon muodosta, materiaaleista ja paikasta aktivoituivat. Vilkkaimmillaan ajatusten vaihto oli, kun vuonna 2017 arkkitehtikilpailun 214 ehdotusta asetettiin seurakuntalaisten arvioitaviksi. Tuhoutunut kirkko, monine muistoinen, nousi kilpailuehdotusten tarkastelussa ikään kuin lähtökohdaksi. Monen toimus oli puukirkko, entisen näköinen ja samalle kivijalalle. Päättäjät näkivät toisin. Suunnittelukilpailu herätti mielenkiintoja ja ehdotuksia saatiin myös ulkomailta. Voittajaksi valittiin helsinkiläisen arkkitehtitoimisto K2S:n ehdotus työnimeltään Trinitas. Se katsottiin moderniksi suunnitelmaksi, josta on löydettävissä keskiaikaisia piirteitä. Elokuussa 2018 kirkkovaltuusto valitsi rakentajat. Työnimeksi tuli Kotikirkon rakentajat. Suunnittelu ja rakentaminen toteutetaan niin sanotulla allianssiperiaatteella. Lähtökohtana on, että rakentajat ovat alusta alkaen yhteistyössä tilaajan, suunnittelijoiden ja toteuttajatahojen kanssa. Tiivis yhteistyö mahdollistaa muun muassa tarkan kustannusseurannan. Yhteinen ajatus oli, että vaatimustaso rakentamissa pidetään kaikilta osin korkeana. Näin toteutuu vähintään 200 vuotta kestävä rakennus. Allianssimallilla toteutettua suunnitelmaa jouduttiin tarkistamaan kustannusten takia. Muun muassa korkeutta madallettiin 5 metrillä. Kustannukset saatiin alenemaan näin 13,4 miljoonaan euroa. Suunnitelma on hioutunut, mutta säilyttänyt ideansa, totesi arkkitehti Kimmo Lintola. Huhtikuussa 2019 kirkkovaltuusto hyväksyi uuden kirkon rakentamissuunnitelman. Sen mukaan korkeutta rakennukseen tulisi 25 metriä, leveyttä 31 ja pituutta 46,5 metriä. Istumapaikkoja kirkkosaliin tulisi 450. Tarkoitus oli, että työt voitaisiin käynnistää jo vuoden 2019 kesällä. Kirkkohallituksessa ehdotukselle painettiin jarrua. Katsottiin, että investointi voi aiheuttaa kestämättömän lisärasituksen seurakunnan taloudelle. Lopulta kirkkohallitus kuitenkin hyväksyi suunnitelmat ja odotettu rakentaminen käynnistyi
30. syyskuuta 2019. Silloin kotikirkon rakentajat, päättäjät ja joukko seurakuntalaisia kokoontui rukoushetkeen uuden kirkon tontille kirkkopuistoon. Pysähdyttävä oli kuulla tallenteelta tuhoutuneen kirkon kellojen kumahduksia. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun seurakuntalaisia oli runsaasti koolla kirkon rakennuspaikalla. Rakennustoimikunnan vetovastuun kirkkoherra Timo Määttä siisi kirkkoherra Eija Nivalalle. Olemme kokoontuneet tänne kirkkopuistoon, Ylivieskan uuden kirkon rakennuspaikalle, pyytämään Jumalan siunausta ja varjelusta alkavalle rakennustyölle. Rakkaat ystävät, hyvä seurakunta, tämän päivän on Herra tehnyt, iloitkaamme ja riemuitkaamme siitä. On hienoa tänään seistä täällä kirkkopuistossa ja saada polkaista yhdessä muiden rakentajien kanssa ensimmäinen kuoppa tähän tontille ja vielä kaadetaan tässä muutama puukin, niin saadaan homma hyvin liikkeelle. Kiitoksia seurakunnalle siitä, että luotetaan paikallisuuteen, ammattitaitoa ja tämmöisen erikoisrakentamisen, kulttuurihistoriallisen sakraalirakennuksen rakentamisessa tarvitaan paljon erityisosaamista ja sitä tosiaan löytyy tästä paikkakunnalta ja tästä alueelta ja siitä suuri kiitos seurakunnalle, että luottaa tähän paikalliseen ammattitaitoon ja kotikirkon rakentajien puolesta niin valtava kiitos. Eletään historiallista päivää. Kirkon rakentaminen on alkanut tänään ja saha soi taustalla. Ensimmäiset pylväshaavat kaatuu kirkkopuistosta. Miltä tuntuu nyt tämän prosessin tässä vaiheessa, Timo Määttä? No kyllä täytyy sanoa, että tuntuu hyvältä. Kiitollinen on mieli, että tähän saakka on päästy. Ja niin kuin tuossa totesin, niin rukousta tarvitaan paljon eteenkin päin ja edelleenkin. Ihan tontilta kantautuvat työn äänet. Noin 80 metrin mittaiset teräsbetonipaalut tavoittivat vuorollaan peruskallion. Näin syntyi kestävä perustus kirkkorakennukselle. Lähes 300 ihmistä osallistui maanantaina 10. joulukuuta 2019 uuden kirkon peruskiven muuraustilaisuuteen. Olemme tänään kokoontuneet juhlistamaan Ylivieskan kirkon peruskiven muurausta. Olette kaikki sydämellisesti tervetulleita kotikirkon rakentajien puolesta tänne tänään. Myös arkkitehdille tämä on liikuttava hetki. Olemme ylittäneet kynnyksen, jolloin haaveet ja toiveet, jotka yhdessä täällä olemme suunnitelleet ja ladanneet suunnitelmiin, rakentuvat todeksi. Lupaukset lunastetaan. Ylivieska saa kaupunkikuvansa yksiaineisen maamerkin, joka jatkaa suomalaisen kivikirkkorakentamisen perintöä tulevaisuuteen kurkottaen. Rakennuksen, jonka yhtenäinen hahmo ilmentää pyhää kolminaisuutta ja jonka tilat mahdollistavat tulevaisuuden tarpeet ja toiminnat. Tällä paikalla ollut pysyväksi koettu hävisi hetkessä. Nyt tämä hetki tekee pysyvän jälleen näkyväksi. Yhdessä me nyt tänään olemme alkupisteessä. Me rakennamme tilan, joka soi kunniaksi Luojan. Kiitos. Perinnettä noudattaen metallilieriön aikakapseliin
Suljettiin peruskirja, käytössä olevat kolikot, päivän Keski-Pohjanmaan lehti, lasten ja nuorten terveiset, vanhan kirkon avain, peruskuvien muuraustilaisuuden ohjelma sekä kirkkovaltuuston rakentamispäätös, pöytäkirjan otteet ja rakennepiirustukset. Lieriön umpeen muuraamiseen osallistuvat kaikki halukkaat paikalla olijat. Työt edistyivät ripeästi. Helmikuussa 2020 kokoonnumme kirkkotyömaalle. On maanantai. Aurinko paistaa myrskyn jälkeen ja työmaalla on hommat käynnissä. 4,5 kuukautta on kirkkoa rakennettu ja meillä on tässä paikalla kotikirkon rakentajien edustajia. Vastaava työjohtaja Timo Piippo. Terve. Ja Rantala Antti Ravesta ja Mikko Kaarto Kaaron rakennuksesta ja projektivetäjä valvoja Eero Moilanen Vison Oystä. Miltä se näyttää? Missä mennään nyt tällä hetkellä? No, tässä näkyy tuossa taustalla tuo korkea teline, eli siitä voidaan nyt sitten jo saada käsitystä tästä kirkon korkeudesta. Eli nyt meillä on tarkoitus, että keskiviikkona, kun tuulet ja muut antaa myöten, niin me ruvetaan nostamaan noita isoja palakeja, jotka näkyy tässä seinän vieressä. Eli nämä palakit nostetaan tähän pystyyn. Vastakkaiset palakit nostetaan niin kuin yhtä aikaa paikalleen siihen ja sitten kun tämä palakkipaketti on paikallaan, niin sen jälkeen tulee CLT-elementit, jotka meillä on varastossa tuossa tämän rakennuksen päässä. Kyllä, tämä kirkkohan rakennetaan vähän poikkeuksella tavalla, koska tässä on tuonne allianssimalli mukana. Eli sitä tehdään tämmöisellä yhteistoimintasysteeminä suunnittelusta lähtien. Siinä on suunnittelija, rakentaja, tilaaja yhdessä. Miltäs tämä on tuntunut niin tässä vaiheessa? Miten on mennyt? No kyllä meillä on hyvä porukka ollut siinä tekemässä allianssia yhdessä. Että kyllä meillä on Raven kanssa sujunut yhteistyö hyvin ja niin myös Visonin kanssa ja myös seurakunnan kanssa ja suunnittelijoiden kanssa siinä. Että kyllähän se omat haasteensa tekee, että siinä on paljon osapuolia. Niin. Entäs projektin vetäjä ja valvoja, miltä tämä on vaikuttanut tämä prosessi? No kyllä, tässä on ollut mielenkiintoinen kaiken kaikkiaan, että tietysti kohde jo sinänsä on omalainen, jossa yhdessä tekemisen meininki varmaan on aika luontevaa ja kyllä mun mielestä tässä on ollut kaikki hyvällä mielellä ja yhteisen tavoitteen eteen tekemässä tähän sakraalia rakennusta, joka kestää tästä isältä pojalle ja vähän pidemmällekin. Kirkon rakentaminen ei ole ihan jokapäiväistä hommaa. Että tainnut olla kukaan kirkkoa vielä rakentamassa, vaikka monipuolista työkokemusta on, mutta onko siinä jotakin erikoista? Miltä se tuntuu rakentaa kirkkoa? No onhan tämä ihan erilainen projekti, mitä muut on ollut. Aivan spesiaali. Ja mikä tuossa allianssissa tulee, niin kyllähän tässä työyhteenliittymän nimikin sanoo kotikirkon rakentajat ja se yhdessä tekeminen, niin pyritään palloa samaan suuntaan. Se on ollut hieno nähdä. Mutta eihän uniikki kohe, niin kyllähän se vaatii suunnittelijoilta ja tekijöiltä ja koko porukalta enemmän kuin normaali kohe. Suunnittelijan ajatus oli, että kate muistuttaisi keskiaikaista pärekattoa. Tavoite toteutui parhaiten keraamisella tiilellä.
42 200 tiiltä kiinnitettiin käsiin. Kate sopii hyvin kokonaisuuteen ja täyttää odotukset myös kestävyydessä. Tavanomaista poiketaan myös siinä, että niin materiaalien kuin työvoimakin kohdalla tavoitteena on mahdollisimman pitkälle paikallisuus. Niinpä muun muassa ulkoseinät ovat paikallisen tiilitehtaan tuotantoa. Muuraus tehtiin vanhalla niin sanotulla sutimestarisaumalla, eli saumasta pursuava lasti siveltiin tiilen pintaan. Tähänkin työvaiheeseen tavoiteltiin vaikutteita keskiajalta. Julkisivutiiliä tarvittiin 58 600 kappaletta, eli 1247 neliömetriä. Muuraus veti taakseen noin metrin vahvuisen kennoharkkoista rakennetun seinän. Harkkojen kennoissa seisova ilma toimii eristeenä. Valtakadun puoleiseen päätyyn jätettiin 3 aukkoa. Ylhäällä oleva pienin aukko palvelee ilmanvaihtoa. 2 alempana välittävät valoa kirkon etuosaan. Aukkoihin sijoitettiin Palanen kirkon kellot. Ylinä päädyssä on pronssinen risti. Arkkitehti Kimmo Lintulan suunnittelema ja ylivieskalaisen Aapo Typön valmistama risti on lahja uudelle kirkolle. Huomaako kiireen ohikulkija, miten puhuttelevasti kirkkaan aamupäivänä risti valaistuu ja säteilee? Vuosisatoja kellot välittivät monenlaista sanomaa. Anna nyt tilaa ajatuksille ja muistoille. Pysähdy, katsele, ihmettele. Kirkkosalin valoisuutta täydentää 7 metrin mittainen kattoikkuna, josta valo osuu salin kattolaipeeseen ja heijastuu tasaisena ja miellyttävänä kirkkosaliin. Kaksi matalampaa päätyä muodostavat jiirin. Seurakuntalaisten keskuudessa on herättänyt huolta, että jiiriin kertyvä lumi saattaa aiheuttaa kosteusongelman. Tästä huolestuneita työmaan vastaava mestari Timo Piippo rauhoitteli. Kestää olla luntakin heti reilusti. Se on mitoitettu niin hyvin, että kyllä. En näe kyllä mitään semmoista vaaratekijää siinä millään tavalla. Ensimmäinen luminen talvi osoitti, ettei ainakaan tuolloin rakennusongelmia havaittu. Kirkkorakennuksen tekniikka, sähkö, vesi, ilmastointi ja lämmitystekniikka ovat pohjakerroksessa. Lämpö kirkkosaliin tulee istuimien alla olevista suuttimista. Betonilaatan päälle on asennettu siniharmaa sirotepinnoite, joka on kestävä ja helppohoitoinen. Sisäseinissä on hallitsevana pystysuuntainen rimotus. Valintaa pidetään onnistuneena ja tukee akustiikalle asetettua tavoitetta. Haluamme varmistaa, että kirkkoon tulee hienovarainen akustiikka. Laipiossa yhdistyy visuaalinen tarve sekä äänen kimpoaminen puusaleköstä takaisin saliin. Muun muassa näin kertoi arkkitehti Kimmo Lintula piispa Jukka Keskitalolle piispan tarkastuksen yhteydessä. Keskitalo tutustui kirkkoon ja halusi testata sen akustiikkaa aloittamalla virren "Maa on niin kaunis". Ensivaikutelma oli piispan mieleen. Kirkon yksinkertainen arkkitehtuuri ja akustiikka tekevät vaikutuksen. Kirkko on puhdaslinjainen ja yksinkertainen. On tärkeää, että täällä syntyy pyhyyden tunne, sanoi piispa Keskitalo. Rakennustöiden edetessä huomataan, miten hienosti sisäänkäynnin lasiseinä avaa näkymän muistokirkon raunioille, sankarihaudoille ja kellotapulille. Avara eteinen toimii ikään kuin seurakunnan olohuoneena, kahvila ja kohtaamispaikkana. Tilasta voidaan siirtyä kirkkosaliin, seurakuntasaliin, kerhohuoneeseen sekä lehterille, sakastiin ja morsiushuoneeseen vievään käytävään. Mainittujen tilojen lisäksi myös lastenhuone on kirkkosalin hautausmaan puoleisella sivustalla.
Istumapaikkoja kirkkosalissa on 450, sivualttarilla 64, kerhohuoneessa 44 ja seurakuntasalin pöydissä 112 tuolia. Kirkon penkit ovat arvokasta ja kestävää saarnia. Penkit on valaistu säädettävillä valoilla. Valmistaja on kuusamolainen kalustevalmistaja Päivärinta. Kirkon tekstiilit ovat silkkiä, käsin kirjailtuja. Kuviot ja värit luovat alttariosaan arvokkaan ja juhlavan tunnelman. Tekstiilien suunnittelija ja valmistaja on tekstiilitaiteilija Silja van der Meera. Olet ollut Ylivieskan kirkossa tänään kertomassa uusimmasta suunnitelmasta, eli vihkiryijystä. Kastepuu on myös tulossa ja täällä on näytillä myös näitä sinun tekemiäsi muita kirkkoteksteilejä, mutta haluatko kertoa jotakin tästä uusimmasta vihkiryijyprojektista? No vihkiryijy on nyt valmistunut tai itse suunnitelma on valmistunut ja sen nimeksi on tullut Kasva vierelläni. Ja sen ajatus on sellainen, että vihkipari voivat luvata siinä vieretysten toisillensa, että kasvavat yhdessä ja rakentavat oman yhteisen elämänpuunsa omilta juuriltaan. Sä oot suunnitellut koko kirkkotekstiilisarjan tänne Ylivieskan Pyhän Kolminaisuuden kirkkoon. Haluatko vielä jotain punaista lankaa nostaa kaikista näistä töistä, mitkä on ollut sinun suunnitellessa ja tehdessä sinun mielessä? No, punaisena lankana on ollut semmoinen uuden elämän alun ajatus ja semmoinen toiveikas kasvu, että tuhkastakin voi nousta uutta ja kaunista ja rakentua uudenlainen tarina. Onko näistä töistä joku erityis semmoinen, jonka olet itse eniten ihastunut? No, ei ole kyllä lemmikkiä, että niissä on oikeastaan jokainen aina siinä vuorollansa on siinä omassa suosiossaan. Että nyt tuntuu, että se vihkiryijy on vetänyt puoleensa hyvin syvälle ja sama on tapahtunut kyllä ihan jokaisen värin kohdalla, että varsinkin kun ne on tehnyt näitä itse käsin, niin se prosessi siitä, että ne pistetään ne neulanpistot ja muut, niin siitä on tullut tavallaan hyvin vahva oma kädenjälki ja se on ollut tosi iso ilo tuoda tänne teidän seurakunnan käyttöön. Miltä tuntuu nyt tämmöinen hetki, että olet suunnitellut uuden työn ja täällä on yli 50 ihmistä valmiina tekemään sen? Et itse tee sitä, vaan olet suunnitellut. No, itse tekeminen on mulle aina rakas asia, että siitä tavallaan luopuminen on omalla tavallaan semmoinen haikeus, mutta täällä on aivan ihana ajatus siitä, että nyt jokainen ylivieskalainen saa tehdä halutessaan sen oman piston. Mielestäni tässä on semmoinen vahva yhteisöllinen viesti, että yhdessä saadaan tehdä ja jokaisen saa jättää oman kädenjälkensä tähän. Pääsiäinen 2021 on Ylivieskassa todellisen juhlan aikaa. Se tiedostettiin laajalti, sillä uuden kirkon vihkiäisjumalanpalvelus välittyy television kautta lukuisiin koteihin Suomessa. Mahdollisesti sanomakiiri monen vastaanottimme myös ulkomailla. Koronapandemian takia vihkiäismessuun saivat osallistua vain jumalanpalveluksen toimittajat ja TV-työryhmä. Ylivieskan uusi kirkko on uskon, toivon ja järkähtämättömän päättäväisyyden symboli, sanoi piispa Jukka Keskitalo vihkiäispuheessaan. Hän lausui ilonsa siitä, että juuri pääsiäisenä, kristikunnan suurimpana juhlana, saadaan viettää tuhopoltossa palaneen kirkon seuraajan vihkiäisiä. Alttaripalveluksen toimitti kirkkoherra Nivala. Hänen keskeinen sanoma oli, että rakensimme uuden kirkon Jumalan armosta, hänen avullaan ja hänen kunniakseen. Palaneen kirkon muisto oli läsnä muun muassa siinä, että jumalanpalveluksessa käytössä olleet kitara ja viulu oli rakennettu osaksi palamatta jääneestä kirkon hirrestä. Viulun rakensi ylivieskalainen Alpo Vähäkangas. Työ kesti 5 vuotta.
Heinäkuun puolivälissä 2021 elettiin mielenkiintoista ja jännittävää aikaa. Nordekin Ylivieskan tehtaalla valmistettu teräksinen kellotapuli kuljetettiin asennuspaikalle tulipalossa tuhoutuneen kirkon sisäänkäynnin kohdalle. 42 metriä pitkä kuljetus eteni yön tunteina hitaasti. Asennuspaikalla odotti tehokkaat autonosturit. Ennen aamua tapuli oli turvallisesti pystettynä anturoillaan. Arkkitehti Kimmo Lintulan suunnittelema teräksinen kellotapuli oli rohkea ja ennakkoluuloton. Tapuli on saanut laajaa mielenkiintoa. Se sai kunniamaininnan vuoden teräsrakennekilpailussa. Myös kirkko on saanut julkista huomiota, muun muassa siksi, että se valittiin palkintoehdokkaaksi arvostetussa Arkkitehtuuri Finlandia vuoden 2021 kilpailussa. Ehdokkuuden perusteena oli näkemys, että kirkko on suunnittelijan kypsä ja vahva taidonnäyte. Arkkitehtuuri on selkeä ja pelkistettyä, muodot ja geometria harkittua. Kellotapuli on kestävä ja huoltovapaata kortten terästä. Ruostuvan pinnan ansiossa tapulin väri muuttuu niin, että se on sopusoinnussa kirkkorakennuksen ja ympäristön kanssa. Uudet kellot nostettiin sisäkautta paikoilleen. Ne toimivat sähköllä. Sointi on yllättävän lähellä tuhoutuneen kirkon kellojen ääntä. Ensimmäisen kerran kuljettiin kellotapulin läpi muistokirkkoon piispanmessun yhteydessä lokakuussa 2021, jolloin kellotapuli siunattiin käyttöön. Kristuksessa rakkaat veljet ja sisaret, tervetuloa juhlahetkeen tähän Ylivieskan Pyhän Kolminaisuuden kirkon kellotapulin juurelle muistokirkkoon. Tänään tämä Pyhän Kolminaisuuden kirkon miljöö täydentyy upealla kellotapulilla ja kirkon kelloilla. Tämä alue muodostaa nyt kokonaisuuden. Muistokirkko, Pyhän Kolminaisuuden kirkko, kellotapuli. Kirkkokansa ei voi olla huomaamatta alttaripöydällä olevaa krusifiksiä. Äiti, katso poikasi. Arvokas työ on ylivieskalaislähtöisen kuvanveistäjä Toivo Jaatisen taidetta. Suvun edustajat luovuttivat sen lahjana seurakunnalle. Kalajan ja Kokkolan rovastikuntien seurakuntien lahjana Pyhän Kolminaisuuden kirkko sai Helena Hyvärin maalaaman nimikkoikonin. Luovutustilaisuudessa sanottiin, että ikoni muistuttaa hyvällä tavalla siitä, että kirkossa kohtaamme kolmiyhteisen Jumalan. Kirkko valmistui tarpeeseen, sillä välittömästi käyttöönoton jälkeen oli tehty useita varauksia. Jo seuraava lauantai oli siitä merkittävä, että tuolloin kirkon rakentamisessa keskeisesti mukana ollut johtaja Mikko Kaarto talutti valittuunsa Heidi Nuojuan alttarille. Yhteiselle taipaleelle heidät saatteli kirkkoherra Eija Nivala. Mainitsemisen arvoista on sekin, miten monet vapaaehtoiset ovat kirkkotalkoot keräyksiin osallistumalla, taidoillaan ja osaamisillaan kartuttaneet kirkon rakennusrahastoa. Vuoden 2022 lopussa päättyneet kirkkotalkoot tuottivat 856 145 € kirkon rakennusrahastoon. Tiedettiin, että hengellisestä elämästään rikas, nuori, kehittyvä kaupunki oli saanut modernin kirkon, joka poikkeaa totutusta niin suunnittelultaan, rakenteeltaan kuin toteutukseltaankin. Tämä piti nähdä ja kokea. Kesäkauden aikana kirkkoon kävi tutustumassa yli 20 000 ihmistä. Seurakunnan koulutetut esittelijät opastivat vieraita ja vastailivat lukuisiin kysymyksiin. Yksi 10 esittelijöistä on Aimo Pudas. Kirkon valmistettua meitä kerääntyi tänne iso joukko kymmeniä talkoolaisia
meitä oli kysytty, että jos me voisimme hoitaa niin tämän kirkon esittelyn, kun täällä käy paljon vierailijoita. Ja sehän lähti siinä hyvin käyntiin. Me jaettiin porukkaa sillä tavalla, että joka päivälle oli semmoinen 3-4 henkilöä, jotka sitten hoitivat sen vuorollaan. Aina 2 tonnin vuoroja oli niin esittely ja kierrätettiin porukkaa ja se oli miellyttävä tehtävä. Oli kulunut vuosi, kun kirkon ovet avattiin yleisölle. Ehkä nyt jo tiedetään, miten vaativassa urakassa onnistuttiin. Läsnä oli rakennuttajan edustajia yhteiseen suururakkaan tavalla taikka toisella osallistuneita. Mitään merkittävää korjaamisen ja muutoksen aihetta ei ole havaittu. Osapuolet ilmaisivat tyytyväisyytensä, että oli onnistuttu, haasteet oli ratkaistu hyvässä hengessä yhdessä, taustalla ajatus saada aikaan suurta, ainutkertaista, ja että rakentaminen ajoittui hyvään aikaan ennen materiaalien merkittävää kallistumista. Tavoitteena oli rakentaa Jumalan huone ja seurakunnan koti. Ajattelen, että tämä on kyllä ihan täysimääräisesti toteutunut. Olemme saaneet paljon vieraita, jotka on tulleet tutustumaan kirkkoon ympäri maata ja voiko sanoa ympäri maailmaakin. Ja myöskin seurakuntalaiset ovat vähitellen ottaneet kirkon omaksi yhä täydemmin sydämin, voisiko näin sanoa. Myöskin toiminnallisesti kirkko on vastannut niitä tarpeita, jotka sille alun alkaen asetettiin. Muistot säilyvät ja elävät. Kokemusten myötä myös Pyhän Kolminaisuuden kirkko on saanut osakseen yhä enemmän hyväksyntää ja kiintymystä. Se ilmenee muun muassa siinä, että halutaan myös vapaaehtoisina olla mukana edistämässä kirkon toimintaa ja viihtyvyyttä. Tämä koettiin elävästi muun muassa Vihkiryjy-hankkeessa. Se päätettiin toteuttaa vapaaehtoisvoimin. Jälleen talkoolaisten määrä yllätti. Uuden kirkon rakentaminen oli mittava, ainutkertainen ponnistus ja taloudellinen satsaus. Se toteutui tiiviin ja ennakkoluulottoman yhteistyön eli allianssin mukaisesti. Allianssi toimi meidän kirkon rakentamisen kohdalla todella hyvin. Pidimme säännöllisiä kokouksia Big Roomin merkeissä ja siihen osallistui Allianssin kaikki osapuolet, rakennesuunnittelija sekä kirkkoneuvoston valitsema rakennustoimikunta. Ja Allianssin osapuolet oli koko ajan todella neuvotteluyhteyden päässä ja heiltä pystyi kysymään, jos jotakin seurakunnan puolelta mieltä paino tai asiaa tuli semmoinen asia, jota ei niin kuin itse pystynyt ratkaisemaan, niin heiltä sai kyllä sitten sen tarvittavan avun. Alkuperäinen kustannusarviohan oli se 13,4 miljoonaa ja se oli se, mikä kirkkohallituskin sitten meille lopulta vahvisti. Ja rakennusteknisten ja Allianssin osuus siinä oli noin 9,1 miljoonaa. Se toteutui noin 7,5 miljoonan euron hinnalla, eli noin 1,5 miljoonaa siinä päästiin alle tämän tavoitteen. Siihen lisäksi tulee tietenkin meidän tilaajan omat hankinnat, eli kellotapuli ja sitten myöskin kirkkotekstiilit, muun muassa nämä. Mutta varmasti alkuperäisessä 13,4 miljoonassa näyttäisi, että pysytään joka tapauksessa. Päällimmäiseksi on jäänyt mieleen syksyllä 2019, kun saimme aloittaa tämän kirkkoprojektin ja seurakuntalaiset oli kokoontunut silloin syyskuussa tähän yhteiseen tilaisuuteen tontille ja siellä sai jokainen seurakunta, halukas seurakuntalainen
ottaa lapion ja pistää lapion kirkkomaahan, josta sitten rupesi kasvamaan sitten tämä meidän uusi oma kirkko. Ylivieskan kirkon rakentamisprosessissa oli monenlaisia vaiheita ja ajattelin, että oli myös useita sellaisia jotenkin huippukohtia. Itselleni jotenkin merkittävimmäksi näin jälkikäteen ajatellen nousee esimerkiksi se hetki, kun kokoonnuimme vanhan kirkon raunioille muistokirkkoon sen jälkeen, kun kirkkohallitus oli monen mutkan jälkeen viimein hyväksynyt rakennussuunnitelma ja ajattelimme, että nyt on aika ja mahdollisuus päästä rakentamaan. Päiväaikana kutsuimme seurakuntalaisia niillä kanavilla, mitkä oli käytettävissä ja illalla todella väki tuli, rakentajat, seurakuntalaiset, hyvin monet, joille uskon, että laillani tuo hetki oli hyvin merkittävä. Yhdessä vietimme rukoushetken ja jatkoimme sitä rukoustyötä, joka oli alkanut jo kauan sitten. Silloin elettiin elokuuta 2019. Vuoden päästä siitä näin ensimmäisen kerran arkkitehdin suunnitelman toteutuneena, kun näimme välähdyksen tuosta kirkon katosta tulevasta ylävalosta. Se piirtyi tuohon valkoiselle seinälle juuri sellaisena kuin havainnekuvissa olimme sen nähneet. Ajattelin, että jotakin ikään kuin luomiskertomuksen ajatuksesta oli toteutunut siinä. Alussa oli valo ja se on kaiken elämä ja elämän niin kuin edellytys ja alku. Kolmas ja se varsinainen viimeinen huippuhetki oli sitten pääsiäisenä 2021, jolloin kirkko vihittiin käyttöön. Halusimme kutsua kaikki mukaan, mutta se ei ollut koronarajoitusten vuoksi vielä mahdollista, mutta Ylen suoran televisiolähetyksen vuoksi sitten kuitenkin kaikki pääsivät osallisiksi tuosta juhlahetkestä. Rakensimme kirkon yhdessä. Tämä virsi kaikui voimakkaana, kun ensimmäiset lapionpistot painettiin multaan kirkkotyömaalla. Sen sävel ja puhuttelevat sanat olivat ikään kuin matkaevästä kirkkoa rakennettaessa. Työmaan eri vaiheissa virsi muistutti hyvyyden voimasta ja että Kristus meitä kuljettaa. Kaikukoon tämä virsi ja sen sanoma tässä Herran huoneessa nytkin ja pitkälle tulevaisuudessa.